Tervepä terve jo 8. kertaa Pokemon Diamondin kanssa seikkailemassa. 3 salimerkkiä tällä kertaa saadaan, todennäköisesti 4. Ja sen jälkeen sitten meidän Kadabrap korjaan Alakazam pääsee kahleista irti. Joten en malta odottaa, että pääsee pelaamaan. Let's go! Jäimme tänne Valor Lakefronttiin ihan siis yhdestä syystä tallensin tähän. Toki siinä oltiin pelattu jo hetken aikaa, mutta siis se syy, minkä takia on tähän tallentanut, niin on se, että tästä ruohikosta olisi mahdollista saada toi Staravia, eli tosiaan se lintupokemoni, josta on puhunut, että me tullaan ottamaan se tässä jossakin vaiheessa. Mutta sitten rupesin oikeasti miettimään sitä, että kuka sitä tarttoo ylimääräistä experienssin jakoa vaan, koska siis flying-tyyppi, nuo hyökkäykset, niin niitä vastaan, joihin se on super effective, niin meillä on kyllä kaikkiin on jo niin kuin super effective liike, että turhaa touhua. Joka tapauksessa tonne järvelle ei pääse, joten jatketaan matkaa vaan eteenpäin. Täällä on tämmönen, tässä järven ja merenrannan ympärillä, niin täällä on tämmönen lomaparatiisi. Ja varmaan jos me pystyttäisiin jatkaa matkaa tuonne itäänpäin, niin sieltä löytyisi Sunnyshore City, jossa on vieläkin kauneimpia hiekkarantoja ja muutenkin Sinnohin aurinkoisin kaupunki, mutta siellä on nyt valitettavasti sähkökatkos meneillään, niin emme pääse sinne. Seven Stars Restaurant. Katsotaanpas, tämä Seven Stars Restaurant on semmoinen paikka, missä käydään tämmösiä kaksin taisteluita. Jokaista pöytäkuntaa vastaan voisi otella, mutta tänne pääsee vasta iltasella sitten. Eli nyt kun pelaamme, kello näyttää tällä hetkellä, katsotaanpas täältä meidän poketsista, 8.50 aamulla, niin vielä ei ole mahdollista taistella. Niin nyt sitten mennään ihan ilman taistelua. Ja täällä muutenkin, niin kuten näkyy, niin täällä on näitä Rock Climb. Täällä oli pelin laadusta vastaava tuottaja ja ohjaaja. Hän antaa varmasti palkinnon, jos saadaan Pokédexi täyteen. Niin täällä on tällaisia paikkoja, missä kiipeillään noita vuoren rinteitä, ja se on vähän niin kuin aikaisemmissakin Pokemoneissa, niin Rock Climb -liike, niin sen saa vasta siellä endgameissa. Niin. Ehkä tulemme tänne uudestaan, ehkä emme. Mikäs oli Trick Room TM saatiin? Eli siis, jos sulla on oikein hidas Pokemon, niin voi käyttää Trick Roomia niin, että se hyökkää sitten ennemmin sitä nopeaa Pokemonia. Tämmönen aika avaruutta muokkaava. Tiedonjyviä kaiken maailman rakettitieteestä sun muusta. Mutta se, mikä minulla on mielessä, niin todellakin niin on ravata tuonne Pastoria Cityin, koska siellä on meidän seuraava Pokemon sali haaste. Ja senpä johdosta kannattaa tietysti hioa Pokemoniensa voimia erityisellä hartaudella. Bibarel Bidoofin voimakkaampi muoto. Normaali tyypin Pokemon. Mitäs sä tykkäät Rock Smashista? Meidän piskuinen Turtwikki niin kasvoi tosiaan Torterraksi edellisessä osassa, ja sen myötä se on ollut kyllä tämmönen vihoviimeinen sviippaaja, että ihan kaikki vastaan tulevat Pokemonit on melkein yhdellä iskulla saanut. Kun 3 hyökkäyksiä repertuaarissa, niin on helppo tykitellä menemään sitten lähes ketä tahansa vastaan. Että lentäviä Pokemoneja vastaan ei hänellä ole mitään pistää sitten pöydälle, mutta esimerkiksi toi pimeystyypin puraisuhyökkäys, niin
se on sen verran tehokas, että sillä heittämällä kyllä saa tiputettua. No hyvä, tässä huti-iskuja jaellaan puolin ja toisin. Niin kuin sanottu, niin puraisuhyökkäys on tässäkin tapauksessa, kun on melkein 20 leveliä väliä, niin helpostikin pystyy pureskelemaan ilman, että tuota Razor Leafiä. Siinähän säästää suorastaan tuon tuota animaation verran aikaa siinä, että ei otakaan tuota sitä Razor Leafiä, koska siinä on aika pitkä animaatio. Että sehän nyt on tuttu juttu, että speedrunnerit, niin ne ottaa tuolta valikosta pois sen vaihtoehdon, että ei näillä taisteluhyökkäyksillä, että niillä ei ole animaatioita ollenkaan, niin sillä lailla saa tiputettua heti niin kuin useita minuutteja, ellei jopa niin kuin tunteja pois runeista, että jos ei noita animaatioita ota ollenkaan. Mutta meillä ei ole kiire mihinkään, niin voidaan aivan hyvin katsella näitä hienoja lentäviä lehtiä, mitä täällä tota esimerkiksi Razor Leafistä tulee, niin kymmeniä ja satoja kertoja. No niin, nyt on kalastaja, niin aina on yhtä jännittävää, että onko sillä 6 makikarppia tai jotakin muuta yhtä hirviä. Okei, sä et taistellut ollenkaan. En olisi arvannut. Mikä sä olit? Dr. Footsteps House. No sulla oli... Oi, onko makikarppeja? Okei, 3 Pokemonia ainoastaan. Ei makikarppi sieltä tuli! Kuinkahan paljon tästä nyt saa sitten? 19 tason makikarppi. Se ei vielä ihan taida Gyaradoksiksi kasvaa. Pitäisi olla enemmän. Oi jättä! Sulla ei ollut pelkkiä makikarppeja. Nyt on kunnollista. Remoraide taitaa olla, onhan se ihan puhdas tuota niin vesityypin Pokemoni. Ja onko se, mikähän se sun toinen kehitysmuoto on, vai kasvaako Remoraide ollenkaan toiseen muotoon? No, joka tapauksessa yksi kalapokemoni lisää listaan. Jo Gyarados sieltä, nyt vaihdetaan, kuulkaa. Tosiaan tässä osassa toivottavasti meidän Kazaa vihdoinkin vapautuu kahleistansa ja saa tykitellä ihan niin paljon kuin sielu sietää, että se on joutunut sitä pitää kahleissa täällä alle 30 tasoisena, kun muuten se rupeisi meitä vastaan ämpyilemään, mutta nyt se vielä tottelee, kun meillä on 2 salimerkkiä, niin level 30 asti jopa vaihtopokemonit meitä tottelee. Niin, tosiaan siinä kohtaa, tokihan nytkin on jo tässä vaiheessa aivan järkälemmäinen iskiä 25 tasolla, mutta nyt kun rupeaa se 30 tasoja siitä eteenpäin, niin kattokaa nyt tuota spesiaalättäkkiä, kuinka se on niin kuin näinkin matalalla tasolla jo noin korkea, että. Ja sitten toi tasojen nousu, niin se on jotakin ihan käsittämätöntä, kun se saa niitä boostattuja määriä, kun se on vaihtopokemoni. No niin, kerroppas tohtori Jalanjälki, että mitä Torterra ajattelee Jalanjälkien perusteella. Some wild Pokemon thrown upon others for traveling with humans. Ai että, siellä tuli ylistäviä sanoja minun kumppani Torterralta. Kun vain on tarpeeksi hyvä kouluttaja, niin ei tarvitse tuntea itseänsä, että olisi jotenkin niin kuin kesyyntynyt. Vaan ihan hyvää hyvyyttään vaan seuraa sitten ja tottelee käskyjä. Glamiu, normaalityypin kissipokemon, sieltä vaan Rocksmashilla tipahtaa, luulisin ainakin. Joo, se on toi lehtikilven ättäkki, kun se on noussut sen myötä, kun siitä on tullut toi Torterra, niin se on noussut kyllä käsittämättömän paljon. Niin, nyt sitten toi
suhteellisen heikko Rocksmashikin, niin sekin kyllä hoitaa homman kotiin. Ainakin jos on tommonen parikymmentä tasoa väliä. Aerial Ace. Siinä olisi ollut meidän tulevalle lintupokemon joukkueen jäsenelle olisi ollut tuota hyvä liike. Toki jos me oltaisiin Staravia otettu, niin se olisi kuitenkin oppinut sen ihan itsekin, niin tuota ei sillä lailla ehkä tarvitte. Aerial Acea ei taida oppia mitkään muut kuin lintupokemonit, että sitä on edes turha yrittää opettaa kenellekään meidän pokemoneista. Ehkä voisi opettaa tuolle meidän myrkylepikselle, mutta ei me sitä käytetä muuta kuin lentämiseen. Vain 3 gym patchia. Eli meidän täytyy siis saada 1 patchi lisää, niin saadaan sitten Team Galacticin kunnioitus. Ja täällä puhutaan Barrystä. Ujot Chimchar Mask. Loistavaa. Kyllä minä en ainakaan estä, jos Pokemon haluaa kehittyä, niin minä saman tien vaan rupean hyräilemään. Tyt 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 aina vaan voimakkaampaan muotoon. Gym leader is breathtaking. No, mennään katsomaan. Elikkäs täältä kun käydään kysymässä, niin gym leader Wake, hän on vesityypin pokemoneja käyttävä. Voi harmin paikka, meillähän on tosiaan meillä on sekä ruohotyypin hyökkäyksiä että nyt sitten sähkötyypin hyökkäyksiä sen johdosta, että meillä toi alakatsamikin osaa sähköliikkeitä, niin oi että pikkupoika sanoi, että my body is ready, ja sen jälkeen lähdettiin Puiselia vastaan taistelemaan. Edelleenkin kirvelee hylkäys, kun Buizel ei meidän joukkueeseen siinä yhdessä osassa tullu. Niin, nyt sitten puran tätä kiukkua näitä kaikkia vastustajabuiseleita vastaan. Se on kyllä jotenkin, tuntuu kohtuuttomalta, että tässä on tosiaan ollut näin pitkä väli, että edellisessä osassa vasta saatiin toi 3. salimerkki. Siinä oli varmaan 4 osaa oli väliä niin, että ei tullut yhtäkään salimerkkiä. Niin. Hei. Ai tuolta me kierretään. Vai tultiinko me sieltä? Me tultiin sieltä. No mitäs nyt sitten? Näy! Tämä puzzle oli liian vaikea minulle. Pitääkö meidän käydä tuo lasketaan. Täältä ei pääse pois. Mutta täältä? Mitä ihmettä? Ei ollut näin vaikea puzzle. Kyllä tuossa oli nyt jotakin. Jotakin ihmeellistä. Mitäs sulla on? Barboach! Onkohan se... Se on tommonen ankerias, niin... Voisiko kuvitella, että sillä olisi myös niinku sähköominaisuuksia? Katsotaan, onko tämä meidän lehtiliike, niin onko se superefekti vai tuleeko ihan normaalia damagea? Kyllä se on superefektiv. Se voi olla, että toi Barboach
se seuraava muoto, niin se on sitten niin kuin sähköankerias, niin siihen ei ihan samalla lailla sitten välttämättä tehoakaan noi lehtihyökkäykset. Sailor. Hän on purjehtinut pitkin maailman meriä, niin katsotaanpas kuinka monipuolinen Pokemon-arsenaali. Sulla on kaksi ainoastaan noita pokepalloja. Odotin kyllä maailmanmatkaajalta pikkusen suurempaa repertuaaria. Sä oot varmaankin tuolta Hoenn regionista, koska sulla on näitä Vinkulleja. Ne on sieltä kotoisin. Tiedän, kun Sapphiren pelasin tuossa pari vuotta sitten tänne kanavalle, niin Vingulli oli myös meidän joukkueessa hetken aikaa, kunnes tajusin, että ei se pysty kehittymään niin hyväksi, mitä olisin halunnut. Että saatiin parempi vesipokemon sitten lopussa, kun Kyogre astui tuo megavalas, niin astui joukkueeseen. Kyllä oli pienestä kiinni, ettei päästy 39 tasolle. Vau, nyt on korkealla. Sieltä seuraava tuber. On kyllä hauska justiin nämä harjoitusvastustajat näissä Pokemon-gymeissä, kun täällä on vauvasta vaariin on näitä. Azurill. Sieltä vauva tyypin Pokemoni, joka varmaan kyllä ihan pelkällä puraisullakin tipahtaa. Ei tarvi taaskaan katsella tuota Razor Leafin pitkähköä animaatiota. Level 39. Ja sieltä attack 100. Synteesis. Eli se olisi semmoinen, millä saisi parannettua ittiä, mutta ei me mitään semmosia parannusliikkeitä. Siinä menee yksi vuoro siihen, että sä parannat itteäsi. Sä voit ihan yhtä hyvin käyttää sen vuoron siihen, että sä käytät Hyper Potionia ja varmemmin saat täyden helan siinä kohtaa, niin ei mitään syytä. Ei mitään syytä oikeasti oppia tuota synesteesistä. Jos sä olisit jossakin turnauksessa, missä on tavaroiden käyttö kielletty, niin sitten se voisi tulla kysymykseen, mutta tässä ei ole kukaan sitä kieltänyt tavaroiden käyttöä, niin tulen käyttämään niitä todella liberaalisti tässä. I've landed the most fish Pokemon in the world. Eli sä oot kalastanut siis eniten tässä koko maailmassa kalapokemoneja kuin kukaan muu, niinkö se oli? No, onko sulla on varmaan sitten ihan tosi monipuolinen rosteri täällä, kun sä oot kerran enemmän kalapokemoneja kalastanut kukaan. Kukaan missään. Näinkö tämä on nyt pääteltävä? Joo, kyllä. Sulla on Gyarados siellä ja sitä vastaan otetaan meidän Gazaa. Mutta edelleenkin pelottaa, että voiko olla, että jopa tämän niin kuin salin aikana jo nousee tämä meidän alakatsami sinne 30 tasolle ja se rupeaa... Voiko se ruveta kesken taistelun, jos se saa level 30, niin voiko se kesken taistelun ruveta tottelemattomaksi vai onko siinä mahdollisuus siihen, että sen taistelun ajan vielä tottelee. Se on aloittanut sen matalatasoisena. Toi on kyllä mahtavaa, kun toi Shockwave ei voi mennä hutiin missään tapauksessa. Siinä on niin kuin ääretön prosentti on toi akkurasy. Ja lisää special attackia. Barboach. Pitäisikö ottaa, kuulkaa, 28 tasolle meidän Gazaa tästä, niin sitten se ainakin... En muistanut tätä, että Barboach on immuuni sähköhyökkäyksille.
Voi, olen niin pahoillani. Hei. Kosto. Ai, se meni hutiin. Siinä oli se 75% ainoastaan se osumistarkkuus. No niin, nyt. Minä en hevillä luovuta. Kyllä. Lisää special attackia. Reflect. Reflektihän on sellainen liike, jolla saadaan... sillä saadaan 5 vuoroksi fyysisen damagein. Estoseinä. Laitetaan se tähän Confusionin tilalle ja tuota vaihdetaan sitten johonkin hyökkäysliikkeeseen siinä vaiheessa, kun tuota niin loppuu tila kesken noista tuota liikkeistä, mutta tuota, toi on aika hyvä liike toi reflekti, varsinkin kun toi alakatsami, niin se on kuitenkin sillä lailla pikkusen heikon puoloinen siinä mielessä, että se ei kyllä kestä sitä kurmootusta aivan hirveän paljon. Niin sitten jos on tulossa pitkä taistelu ja siellä on nopeita pokemoneja vastustajana, jotka vaan niinku sitten kerkiää heittää tuota iskuja sisään siinä ennen kuin pystyy puolustautumaan, niin kyllä se ehkä kannattaa kuitenkin sitten reflektiä käyttää. Mutta vaihdan sen kyllä armotta pois sitten siinä vaiheessa, jos tuntuu siltä, että siellä olisi päräyttäviä liikkeitä sitten tilalle siihen, että Shellos, teitä me ollaan höykytelty tässä ennenkin. Voi että Vingullia vastaan olisi ollut kyllä toisaalta hauska pistää meidän alakatsami, koska on vesi ja flying-tyypin pokemoni tämä Vingull, niin siinä olisi ollut 4-kertainen damage. Ja Shellos vielä. Taistellaan nyt vaan lehtikilivellä. Lehtikilpi kun on tolla lailla korkeatasoisempi niin kuin heittämällä kuin kumpikaan näistä meidän 2 muusta pokemonista, niin melkein vois pistää jopa ton EXP-sharing sitten jommalle kummalle. Ehkä tolle liekkikonille vois laittaa taas hetkeksi aikaa, kun sillä ei oo oikeastaan mitään muuta kuin ne tulihyökkäykset, tai se yksi tulihyökkäys on sillä, että mikä on tämmönen, niin kuin mitä ehkä tulisi käytettyä. Ne stompit ja muut, niin ne on sillä lailla kuitenkin normaali tyyppiä. No niin, siinä se Crusher Wake on, ja annetaan kunnia Kazaalle aloittaa tämä Pokemon salitaistelu. Koska nyt sä vapaudut kahleistas. Vihdoinkin, kun saadaan tämä 4. merkki, niin 50 tasoon asti sä meitä tottelet orjallisesti sen jälkeen. Let's get it done! Ja tällä hetkellä meillä on niin kuin, voi sanoa, että paremmin kuin missään Pokemon salitaistelussa, niin on tätä millä mällät. Ui jotta, sehän sattui sopivasti, että sulla on heti Gyarados ensimmäisenä. Ja taas täältä Shockwave. Niin kuin meillä on sähköhyökkäyksiä ja meillä on lehtihyökkäyksiä, niin, tai noita ruohohyökkäyksiä, niin pärjätään näille vesipokemoneille aivan suvereenisti, ei ole hätäpäivää. Kattokaa ja ihmetelkää. 2100 experience pointsia tuosta noin vaan ja 29 tasolle. Jättä, nyt kyllä pelottaa riskeerata
pitäisikö meidän nyt kuitenkin vaihtaa Floatzelia vastaan toi lehtikilpi, koska jos se saa 30 tason tässä taistelun aikana ja rupeaa ämpyilemään, niin sitten sitä ei voi käyttää Trump-korttina. 30-tasoinen Floatzel. Mitäs tykkäät Razor Leafistä? Ui, sehän oli nopea. Oli muuten hyvä, että vaihdettiin toi Alakatsami pois. Toi Pursuitti on Dark-tyypi hyökkäys. Siinä olisi voinut olla Alakatsamin menoa. Kun toi kuitenkin vaikutti tosiaan aika nopealta tämä Floatzeli. Oho! Ei mitään jakoa. Ei mitään jakoa ollut. Waxire! Monessa muussa Pokemon-pelailussa nämä Quaxiret on ollut hankalia, koska ainoa super-effektiivi liike Quaxirea vastaan on ruohotyypi hyökkäykset, ja niitähän meitä löytyy. Ainakin tämä yksi. Razor Leaf. Oi että, olisi ollut kyllä hienoa, kun oltaisiin saatu iskettyä Razor Leafillä, mutta Razor Leafin osumatarkkuus on vain 95%, että aika usein se kyllä menee hutiin siihen nähden, että kun pitäisi niin kuin oikeasti lähes jokainen isku osua, niin yllättävän usein menee kyllä hutiin. Mutta helpoin salitaistelu tähän mennessä, ei mitään kyllä ollut sanomista Crash Herveikillä. Me saamme Fen Badgin. Ja Hidden Move Defog. Siis on unohtanut aivan täysin, että sellainenkin Hidden Machine tässä on. Mikäs toi TM55 on? Brine. Tupla damage, jos on mennyt jo yli puolet siitä vastustajan HP:stä. Mitä sellaista liirumlaarumia. Mehän isketään aina ykkösellä kanveesiin vastustaja, niin ei mitään Brainia. Sitä paitsi meillä ei ole vesipokemonia, joka sen voisi oppia. Paitsi tietysti Goldiin sen voi oppia, mutta Goldiin ei ole nyt joukkueessa. Se Goldiini voitaisiin kyllä toisaalta käydä ottamassa joukkueeseen, koska meillä on toi tämä meidän sähkökoira, niin me ei olla käytetty sitä sen koommin, kun se on joukkueeseen otettu. Tsupatilla on Fly, Bidoofilla on Cut, niin me voitaisiin ottaa sitten se meidän Goldin täältä. Otetaan se meidän HM-slaviksi. Parannusta kiitos. Oi että, nyt on meidän Pokemon-tiimi unleashed, niin sanotusti. 50 tasolle asti vaihtopokemonitkin tottelee ja pistetään kuulkaa täältä hetkeksi aikaa toi EXP share tuolle liekkikonille. Niin se saa kerätä siellä tasoja sitten taustalla. Ja lehtikilpi ja nyt tosiaan kahleista päästetty Alakatsam, niin saa hoitaa homman kotiin. Ajattelin, että käydään nyt täällä Great Marshilla. Eli tosiaan tää on niin kuin Safari Zone täällä Sinnoh Regionissa. Täältä voi saada uusia pokemoneja, jos haluaa, mutta ei me kyllä tarvita. Meillä on kyllä niin hyvä tiimi jo tässä vaiheessa, että ai täältä sen Hidden Machine Defogin sai. No, opetetaan sen nyt jollekin sitten. Tiedä, tarvitaanko sitä, mutta kattokaa, on 5 HM:ää jo. Tämä oli niinku siis flying-tyypin hyökkäys. Eli myrkkylepis on ainoa, joka sen voi oppia. No olipas hyvä, että meillä on myrkylepis mukana tuolla
tuolla joukkueessa, että tuota... No niin, katsotaanpa mitä pokemoneja täällä on. Näitä, täällä pystyy käyttämään ainoastaan noita safaripalloja. Eli sä et tuota, niin esimerkiksi jos sulla olisi Master Ball, niin sä et pystyisi täällä nappaamaan ollenkaan pokemoneja täällä sillä Master Ballilla, vaan safaripalloja vaan. No niin, lähdekö karkuun vai et? Se on siis nimittäin niin, että tuo Pokemonin päälle voi heittää mutaa, se voi suuttua ja se on helpompi saada kiinni sitten sen jälkeen. Tai sille voi heittää sitten tuommoisen syötin tuohon, niin se on vieläkin helpompi saada. Mutta kumpikin niistä aiheuttaa sen, että se voi lähteä karkuun. Saatiin nyt sitten vesihiiri Pokemoni tänne meille, vaikka oikeastaan ei me sitä tarvita. Vesi. Hiiri. No, saatiinpahan nyt Pokedexia kartutettua. No nää mutapatchit, niin ne on semmosia, mihinkä tämä meidän pelihahmo jää pyörimään sitten. Oikeastaan tästä Safari Zoneista tai tästä Great Marshista, niin tästä saa oikeastaan vasta kaiken irti siinä vaiheessa, kun sulla on surffi, millä sä pääset sitten tuonne myös noitten jorpakkojen ylitte liipuskelemaan, niin... Jotta, Piparel saatiin tuosta nuo vaan ilman mitään. Mehän voitais melkein toi läskirotta vaihtaa tähän Bibareliin, kun se on siitä niin kuin kehittyneempi muoto. Kun sä oot läskirotan kehittyneempi muoto, niin se voisit olla... Läskimpi. Niin sulle voitais antaa se katti. Toisaalta aivan sama, kun sä oot kuitenkin HM Slave, niin onko sillä mitään merkitystä? Guaxire! Siinä olisi kyllä kova Pokemoni. Katsotaan, saadaanko safaripallolla. Ei varmasti saada. Ja se lähti karkuun. Täällä on itse asiassa täällä Great Marsilla, niin täällä taitaa vaihdella se, että mitä pokemoneja täällä on, niin se taitaa vaihdella päivästä toiseen ja vuorokauden ajasta toiseen. Niin tänne, jos haluaa tulla, niin kannattaa sitten tulla aina silloin tällöin uudestaan. Mutta minä rupean tässä nyt pikkuhiljaa jo väsymään tähän, kun ei tältä... Ui, mikä siinä oli? Skorupia vielä 26-tasoinen. Pitäisikö ottaa joukkueeseen? Meillä ei ole missään Pokemon-pelailussa ollut vielä myrkky-Pokemonia. Niin, joo, no niin. Se ratkaisi se. Sehän se ratkaisi sitten, kun se lähti menemään. No minä mitään Quaxirea haluaa, kun sinä jo meidät hylkäsit yhden kerran, niin... Tuu nyt sitten joukkueeseen, jos haluat. No et sä halunnut. Ai sä et lähtenyt karkuun vielä. No heitetään vähän mutaa päälle. Et sä vieläkään lähtenyt karkuun. No, tämä on nyt kohtalo, että sä tuut meidän joukkueeseen. Ei ollut kohtalo. Heippa. Hei. Äärin menee siitä. Sä et niinku halua pätkääkään tulla joukkueeseen, mutta et sä lähde myöskään karkuun. Hän menee siitä. Ei
et sä lähtenyt vieläkään. Kyllä nyt sä haluat ihan oikeasti tulla joukkueeseen. Sä halusit vaan, että heitellään mutaa vähän lisää sun päälle, niin sitten meillä on niinku yhteinen sävel. No niin, viimeinen pallo. Nyt sä varmasti tuut mukaan. Et tuu vieläkään mukaan. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mutta ikinä varmaan missään safaripelissä on näin kauaa ollut toi Pokemoni pysynyt tuossa paikalla. No niin, nyt sä lähditkään. Mä ajattelinkin, että mitä ihmettä. Et sä on noin paljon haluat tulla meidän joukkueeseen. Vielä olisi yksi alue käymättä tuolla, mutta en tiedä maksaako vaivaa. Niin sieltä pystyy kattelemaan sieltä ylätasanteelta, että mitä pokemoneja on missäkin osassa tätä safaripeliä, niin sitten voi haluamansa sieltä. Meillä on jo Bibarelli. Voitais oikeastaan kyllä nyt lähteä menemään täältä. Sen verran paljon jo hukattu aikaa tähän, vaikkei me mitään pokemonia halutakaan. Noniin. Otakko nyt vakavasti minut? Important mission. Hän on viemässä ilmeisesti Veilstone Citystä tullutta pakettia jonnekin. Don't dare to follow me. No kyllä, kyllä. Minä seuraan sinua vaikka maailman ääriin. Hei! Sieltähän tuli Barry! Barry! Elikkä Rival Battle yllättäen ja pyytämättä, niin kuin ne aika usein tulee Pokemon-maailmassa, niin sulla on 4 Pokemonia ja heti ensimmäisenä Starly. Minkä takia sä et oo antanut sen kehittyä Staraviaksi? No, kyllä me voidaan kuule Shockwavea sulle tästä näyttää, lintupokemon. Vähän turhankin helpoksi teet tämän Barry. Mitäs sitten? Sä voisit vaikka sen Chimcharin vai mikä Monferno siellä nyt ikinä onkaan, niin sä olisit voinut kuule sen pistää seuraavaksi, niin tässä olisi ollut heti olisi ollut meillä Alakatsami heittämässä mediohyökkäyksiä sen päälle. Buizel tapaamme jälleen, mutta kun Razor Leafia vaan päälle. Sä et ollut niin nopea Buizeli kuin mitä ollaan kohdattu tähän mennessä. Lehtikilpi, pääseekö 40 tasolle? Ei välttämättä, koska hän jakaa kuitenkin tuon liekkikonin kanssa pisteen. No nyt se Monferno tulee. Nyt laitetaan täältä kahleista vapautunut Kazaa paikalle. Ja Psybeam sinut tiputtaa. Aivan ilman sen kummempia kommervenkkejä. Critical hitillä vielä. Ei ollenkaan hullumpaa. 724 ja puolet liekkikonille, niin hyvä tulee. Roselia! Mehän taistellaan, koska Roselia on puoliksi myrkkypokemoni, niin se ei oikein tykkää näistä psyykkisistä iskuista, niin pistetään Psybeamia tulemaan. Hienosti. Ja kyllä on niin mukavaa, kun ei tarvi pelätä sitä, että tämä kasvaa liian voimakkaaksi tämä Alakatsami. Kyllä se nyt pystyy pitämään itsestänsä huolen.
Joo, sä et saanut yhtä ainutta iskua meihin sisälle, että tuota, kyllä olit pikkusen varomaton kyllä nyt, että tuota. Mutta kehotus Barryltä tuli siihen, että me mentäisiin tuon perään tämän Team Galacticin jäsenen, niin kyllähän me se tehdään ihan mielellään. Kato. Sininen Shellos. Pitäisikö kuule ottaa joukkueeseen? Ei missään tapauksessa. Täältä kuule Shockwavea vaan vesipokemonille. Niin. Hyvä tulee. Ihan surutta saa käytellä tätä meidän psyykkistä mörsseriä. 50 taso ei tule läheskään niin nopeasti kuin toi 30 taso. Siinähän sä oot. Tarvitsemme energiaa väli Windworksista tehdäksemme tämän. Mutta mitä te oikein meinaatte tehdä? Kerro! Se meni. Siinä sä oot. Uudesta universumista hölisee hänkin. Hän ei halua taistella niitä vastaan, mutta täällä sitä ollaan taas. No, siitä lähti sitten meidän taisto. Mikähän Pokemoni sulla on? Glamyu! Normaalityypin Pokemoni. No minulla on sinulle juuri oikeanlainen hyökkäys, mutta se ei aina osu. Oikeasti. Nyt on niin kuin tuosta Focus Blastista niin nyt on niin kuin 2/3 käyttökerrasta niin on mennyt hutihin. Niin kyllä sen prosentuaalisesti pitäisi osua pikkusen useammin. Jos 75% on osumatarkkuus, niin nyt on niinku 50-50 tässä vaiheessa. Ehkä me tullaan käyttämään tuota Focus Blastia vaan semmoisissa tilanteissa, missä sitä niinku ihan oikeasti tarvitaan. Tämä ei ollut sellainen tilanne. Recover. Joo, ei me mitään recoveria. Se on vähän sama juttu kuin tuossa synesteesiassa, niin ei me sitä kaivata. Sinne meni Team Galacticin jäsen. Hai, kuka sä oot? Cynthia! Mehän ollaan nähty aikaisemminkin. Mutta sinne emme nyt pääse tuonne järvelle. Inside that island is a mirage of a Pokemon. Joo, siellä oli Psyduckeja siellä. Hei, me... Sai annoit meille Secret Potionin. Okei. Mennään auttamaan Psyduckeja, niin nyt päästään sitten sinne Celestic Cityin. Kyllä. Ja nyt kun meillä on toi 4 salimerkkiä, niin voidaan lentää tänne Pastoria Cityin nopeasti ja ytimekkäästi. Olisiko pitänyt käydä Pokemon Centerissä? Ei mitään Pokemon Centereitä. Sen sijaan poimitaan täältä työmme hedelmät. Toikin on jotenkin hassua, että toi pitää eriksensä sanoa, että joka kerta kun on poiminut tuon Marian tuolta puusta, niin aina pitää sanoa erikseen, että joo, että toi maa palasi takaisin tommoseen pehmeään ja kuohkeaan tilaansa sen jälkeen, kun poimit sen Marian. Olisiko tuolla Pokemartissa meille jotakin uusia
uusia juttuja. Great ball! Paljon meillä oli aishiilejä? Ei yhtään, kyllä niitä nyt pitää ainakin 10 ostaa. No entäs sitten niitä superrepeleitä? Vastaan täys 5 yhteensä. Burn heal. Meillä on vaan 1, kyllä niitä nyt enemmän pitää olla. Awakeningejä. Niitäkin. Paralaishiilejä tarvitsee kaikista eniten, no niitä on aika kivasti. Antidoottejakin on aika kivasti. Mitäs sä myyt? Airmail, Nestball, Duskball ja Quickball. Otetaan Quickballeja vaikka 10. Sitä voi käyttää heti taistelun alussa. Ja Duskball sitten, jos pelataan joskus ilta-aikaan, niin itse asiassa olen joskus lukenut siitä, että tuolla Duskballilla, niin silloin kaikista paras nappaamistodennäköisyys kuin millään muulla pallolla, jos ei lasketa tuota Masterballia ollenkaan. Niin, sitä kannattaa käyttää, jos on ilta nimittäin. Tai sitten jos on luolassa. Niin, Duskball is a way to go. Raut 212, tämmönen muta. Ei! Tää on pelkkää tällaista mutaa täällä. Niin, täällähän täytyy olla jotakin piilotettua, jos... Minkä takia tuossa rupes? Siellä! Ajattelinkin, että täytyy olla jotakin. Rare candy! Oh yeah! Jos on pelkkä tämmönen mutapaikka, niin ei sellaista oo, vaan sen takia mutapaikan laittamisen vuoksi. Mitäs täällä kasvaa? Pinup berry! Kyllähän me nyt Pinup Berry halutaan ottaa. Harmi juttu, että täällä sataa täällä, koska sit on, niin kuin on sanonut, että tuota, on tylsää aina taistelun aikana vahdata sitä, että joka kerta erikseen pitää sanoa, että niin, se sade lankeaa. Mutta ehkä siitä on hyvä muistuttaa, kun se ei riitä, että siinä näkyy noita pisaroita, että vesityypin hyökkäykset ovat voimistuneet. Onkohan sateella niin, en ole ihan varma siitä, mutta onkohan noi ukkostyypin, tai siis ton sähkötyypin hyökkäykset, niin saakohan ne voimaa siitä, että sataa? Saa sanoa. Abra! No voi että, Abra. Sua vastaan varmaan ukkoshyökkäykset tehoaa. Että psyykkiset hyökkäykset ei ole niinkään hyviä sitten, mutta tämä Shockwave, niin sehän osuu aina ja joka paikassa. Ja se ei ole niin tehokas kuin esimerkiksi Focus Blast, mutta ryyditettynä kasaan hirviömäisellä Special Attackillä, niin kyllähän se ajaa asiansa aivan mainiosti. Nyt kun vihdoinkin voidaan käyttää tätä meidän mörssäriä, niin taistellaan sillä. Vaikkei nyt olisikaan välttämättä niin kuin ihan leipälaji vastustaja pokemoneja mitä on, niin kyllä tämä Special Attack ne hoitaa, varsinkin jos on yli 10 tasoa korkeammalla, niin kiitos käynnistä.
läskirotta hoitaa leikkaukset. When it rains, I get more tense, sanoi Parasol Lady Sabrina. Psyduck, vesityypin Pokemoni. Ai, kyllä sattu kauniisti. Vesityyppiä vastaan me taisteltiin tuolla Pastoriasitin gymilläkin, niin heittämällä vaan Shockwave-peliin, niin. Ei hätäpäivää. Mehän voitais kyllä mennä tonne sinne käymään sinne ravintolaan myöhemmin, sitten kun se aukeaa joskus, jos pelataan iltasella, mutta toisaalta se voi olla, että siellä jo sitten rupeaa olemaan sen verran matalatasoisia vastustajia, että ei ehkä niin kiinnostakaan välttämättä enää sitten taistella. Mitä on kyllä jotakin Pokemoneja, jotka tulee voimakkaammaksi sateella? No mitä sulla on? Guldeen, aivan, kyllä vesipokemonit tulee voimakkaammaksi sateella, mutta mitä enemmän sä käytät vesipokemoneja, niin sitä enemmän minä käytän Shockwavea ja sviippailen menemään. Voisit heittää yhden Gyaradoksen peliin vielä kanssa tossa, niin. Olisin oikein tyytyväinen, niin saatais hyvät experience pointsit sitten sekä liekkikonille että meidän alakatsamille. Buizel. No niin, voi olla, että Buizeli kerkiää heittää iskun sisään. Katsotaan, ootko sä nopeaa laatua vai mitä laatua sä oot. Kyllä se oli nopea. No Quick Attackillä nyt saa aina iskeä ensimmäisenä, että ei siinä sillä lailla ollut mitään yllättävää. Nyt kun kasalla on fighting electric ja psychic tyypin hyökkäyksiä, niin se on niinku super effective liikkeitä, sillä on niinku on kiveä ja terästä ja darkkia vastaan ja vettä vastaan ja lintuja vastaan ja fighting pokemoneja vastaan. Ei tänne saa tuoda shardeja, niin se antaa sitten technical machineja niitä vastaan. Oi, että jäin mutaan kiinni. Olisikohan täälläkin mudassa jotakin piilotettua tavaraa? Ei nyt ainakaan yhtäkkiä näy. Sä et on muuten vissiin Pokemon-treineri ollenkaan. Okei, sä vaan niinku tykkäät istua siellä mudassa. No. Toxic! Toxic on sellainen liike, minkä varmaan lähes jokainen Pokemoni oppii. Ootko sä Ace-trainer? Mutta Toxickin on sellainen liike, mikä ei suoraan vahingoita. Se on semmoinen, mikä myrkyttää vastustajaa ja sitten se joka vuorolla vähän menettää. Luxio! No sua vastaan meillä ei ole supertehokasta liikettä, mutta riittäisikö kuule Psybeam sun kaatamiseen? Mitäs luulet? Katsotaan, onko sulla minkälainen special defenssi. Ei ollut vastustamaan alakatsamin monsteri special attackia. Ei sitten millään. Buizel! No, johan rupes olemaan näitä saukkopokemoneja meillä vastassa. Tällä kertaa ei saanut quick attackia siihen väliin. Hienosti. Ja tosissaan, niin tässä vaiheessa toi alakatsami, niin se olisi ruvennut jo hyppimään silmille hetken kuluttua tässä, jos ei meillä olisi sitä neljättä
4. Pokemon badgea. Revive! No joo, tuoltahan me itse asiassa mentiinkin jo, että ei maksa vaivaa enää. Palataan takaisin. Samaa reittiä kun tulimme, kun vaan pääsis täältä tästä rämeikön kourista. Mitäs täällä on täällä rämeellä? Oi että, sehän on Piparel. Kuule Piparel. Nyt minä haluaisin vain päästä eteenpäin. Tiputetaan sut tästä nopeasti, niin saadaan Gazaalle yksi leveli lisää ja Liekkikonillekin pikkusen sitten. Ne on kyllä hämmentävän harvoin, kun tarvii oikeasti tulityypin Pokemonia. Että se on niinku teräsruoho ja tuota niin. Ja sulla. Teräs- ja ruohopokemoneja vastaan, se on hyvä, mutta tota. No niin, kuinka sattuikaan, sieltä taas Kyarados. Nyt saadaan hyvät experience pointsit. You're dancing in the rain. Joo, se on kun toi lehtikilpi, niin se on jo melkein 40 tasolla, niin se saa nyt hetken aikaa olla vaihtopenkillä, vaikka sillä olisi myös melkein jokaista Pokemonia vastaan super-effective liikkeitä, niin se saa nyt olla vaihtopenkillä hetken aikaa. Silloin oli pelkkä Kyarados. Ui, täällä on noita kalastajia, jotka kuinka törkiästi. Että tämä on aina niin jännittävää, että tuloko sieltä semmonen 5 tai 6 Magikarpin joukkue. No, sulla on 2 Pokemonia vaan onneksi. Goldin. Se on kyllä. Juuri kun tämä nyt Route 213 vai mikä tämä on, missä me nyt tällä hetkellä ollaan, niin kun täällä nämä Pokemonit on niin kuin tällaista 20 tasoista, niin ne on kyllä pikkusen matalatasoisia, että melkein sama kuin jättäisi tappelematta, mutta nämä nyt kuitenkin kaikki experienssit, niin ne on sillä lailla kotiin päin. Barboach, no nyt on pakko kyllä vaihtaa Pokemonia, kun se ei. Ei me mitään Pokemonia vaihdeta. Psybeam sinut hoitaa. Ei ole mitään vaivaa. Ei ole mitään ongelmaa. Psybeam sinut hoitaa. Liekkikoni ei ole kyllä saanut pitkään aikaan leveliä, vaikka sillä on toi EXP share, että se melkein nopeammin kehittyy sillä, että ihan vaan rehellisesti taistelee sillä Pokemonilla itsellänsä, mutta kun haluaisin kuitenkin, että olisi joku sellainen minkä saisi niinku sillä lailla kivasti siipattu ihan tavallisilla hyökkäyksillä, mutta kun toi normaalit hyökkäykset, ne stomp, takedown ja strength, niin ne ei ole millekään Pokemonille, tai mitään Pokemonia vastaan, ne ei ole super-effective-liikkeitä ollenkaan, niin sitten tuota. Ne voi olla vähän tämmösiä pitkällisiä taisteluja, että kyllä se on paljon kivempaa tälleen vaan näin yköisellä aina hoitaa vastustaja pois tuota pelistä, niin. No nyt se sai sen leveli. Ja 3 attackia tuli lisää, aivan loistavaa. Mitäs sitten? Shellos. No oi että, sähkölle altis Shellos. Milläs perusteella toi nyt olikaan, että mikä Shellos oli pinkki ja mikä oli sininen? Että meneekö se tälleen, että tuota niin.
No ei se mene tyttöpoika väritkään, koska toi on koiras shellos tämä pinkki. Näitä ei aina muista, että mikä tämä on tämä juttu. Siellähän oli siellä muuten, siellä Hardhome Cityssä, niin siellähän oli Pokemon-sali, missä me ei olla vielä käyty. Oltaisiko me nyt tarpeeksi voimakkaita, kun se Pokemon-salipäällikkö, niin sehän sanoi meille, että joo, että et ole vielä tarpeeksi voimakas minua haastamaan, niin olisiko nyt sitten mahdollista siellä tuota, niin ottaa se haaste vastaan ja saada jo 5. Pokemon-salimerkki? Kyllä se täytyy käydä katsastamassa seuraavalla kerralla ihan selkeästi. Niin, mikä on viimeinen haastaja? Ah, Parvoutsi taas. Voi. Kyllä en tiedä, mikä teihin oikein on mennyt, että pitää näitä samoja pokemoneja kasvattaa. Että itse en ainakaan jaksaisi. Siis ei ole koskaan tullut missään pelailussa siis mieleenkään, että kasvattaisi 2 samaa pokemonia. Että vaikka niille toki pystyy erilaisia liikkeitä laittamaankin, sillä lailla tehdä niistä erilaisia, mutta siitä huolimatta ei kyllä millään kerta kaikkiaan ei sovi niin kuin tämän pelin luonteeseenkaan, kun se on, että kaikki kerätään, niin ei voi ja vaan yhteen Pokemoniin keskittyä, se vaan näin kerta kaikkiaan on. Mutta kiitos seuraamisesta, jälleen kerran päästiin eteenpäin Pokemon Diamondissa ja kohta jo kolkutellaan 10. osaa sitten tässäkin pelailussa, että se on heti het seuraavan osan jälkeen. Mutta tällä kertaa täältä tähän ja se on moi.